Kannattaa pistää kyllä nyt mieleen tämä kaveri. Hän on noussut jatkuvasti ylöspäin tuloslistoilla. Nyt hän on jo kilpailussa 4 parhaan joukossa, koska siinä saman tien ajetaan jo kiinni Kudisa Shentama numero 272. Ja niinpä taitaa olla, että tämä Tansania-Japanin kaksikko pyyhkäisee Shentaman ohi saman tien. Shentama nimittäin on hetkessä jäänyt tuplamäärän sekunteja. Nyt hän on puolestaan yhtä väsynyt kuin Stefano Baldini pari minuuttia sitten. Ja tosiaan uudet haastajat ovat tulossa. Ovatko liian kaukana johtavasta juoksijasta? En ole laisinkaan varma siitä, koska ei se nyt läheskään aina ole, mutta hämmästyttävän usein johdossa oleva kilpailija, kun hän katsoo taaksensa, samalla antaa pienen signaalin, viestin siitä, että on aavistuksen huolissaan, kuinka lähellä muut ovat. Ja sen hän Harib teki tuossa hetki sitten, mutta tästä eteenpäin eletään tosiaan varsin mielenkiintoisia vaiheita. No niin, ja jälleen tullaan tänne reitin varrelle ja tässä ihalla on Sean Haribin menoa. Miltä kärjen meno nämä vaikuttaa? No nyt on päättäväinen ilme ja ihan selvästi ollaan nyt tekemässä ratkaisuja. Onko tämä oikea kohta? Aika paljon vielä maalia. No tästä on vielä, mutta kyllä nämä kokeneet kaverit tietää, missä, miten siinä he jakavat palliin. Niin on hyvässä tuntumassa. Hiukka näyttää raskan oloiselta tuo askel tuossa tai asento. Ja kyllä tässä vielä tapahtuu vielä paljon tässä loppuun. Et siinä on kaverit kuitenkin niin lähellä tuntumassa, että on odotettavissa kyllä huikea lopputaistelu ja kamppailu. Mutta niinkin kokenut mies kuin Joao Harry Bonnin. Olisikohan sittenkin voinut arvioida hieman voimansa väärin? No, mun mielestä se hänen vauhtinsa ja askeleensa ei näyttänyt mitenkään raskalta. Että mä uskon, että kaveri tietää mitä tekee ja onhan kuitenkin jo yhden maailmanmestaruuden itselleen hankkinut. Tältä vielä tuo väliaika 30, se oli 1.31.45. Aika kovaakaan mennään edelleen. Jo edelleen siinä on ihan selkeästi tuli taas tämmöinen vauhdin lisäys. Edellinen vitonen tultiin 3-4 sekuntia kovempia kilometrejä. Eli kyllä pojilla vauhtireserviä hyvin riittää. Kiitos. Ja edelleen sen verran kerrotaan sitten kotikatsojillekin, että te ihmettelee, että nämä Harrin ja Rikun jutut tulevat pikkuisen jälkijättöisesti. Sen jälkeen te olette itsekin nähneet Pallinin tilanteen, mikä se on. Mutta täällä tapahtuu. Gajav Melese, Etiopia, 269 on seuraava, joka päättää lähteä nyt Haribin perään. 2.09.24 tällä kaudella taivallettu maratoni. Harib johtaa, Melese on nyt kakkosena. Tämän vuoden Pariisin maratonin kolmonen on viime vuosina menestynyt ihan hyvin niillä maratonilla, mihin on osallistunut. Oli myöskin Pariisin maratonilla vuonna 2004 ja silloin sijoitus 4. Vuosi sitten Berliinissä 8. Nämä koskevat siis nyt kakkosena olevaa Gajav Meleseä. Ja vauhti, mitä tässä on juostu, sopii kyllä hänen tämän kauden maraton aikaansa oikein hyvin. 2.09.24 on vauhti, joka sopii tähän vauhdin jakoon aivan erinomaisesti. Siitä huolimatta tässä mennään edelleenkin kovaa vauhtia. Ja Haribhan juoksi Pariisissa 2.08.31. Eli vakuuttavan kovan maraton ajan. Ja nyt aletaan lähestyä 35 kilometrin kohtaa. Ja se tulee tässä. Ja kun kello kertoo, että ollaan vain hivenen päälle 1.47 ja taitaa mennä aika tarkalleen siihen, niin tässä mennään tosi kovaa. Mennään vain 4 sekuntia hiljempaa kuin edellinen vitonen. Harib on nyt sen luokan vauhdissa ollut viimeisen 8 kilometriä, että siinä on ratkaisun makua koko ajan ilmassa taas sillä varauksella, että 7,5 kilometriä vielä matkaa maaliin. Siinä seuraava kolmikko, se on muuttunut jälleen samanlaiseksi. Mutta etumatka haastajiin on kasvanut, se on siis yli 20 sekuntia ja vauhti viittaa siihen, että Harib juoksee melkein täsmälleen samaa vauhtia kuin Pariisissa 2 vuotta sitten. Ja kun kerran tällä pätkällä sittenkään sieltä ei päästy lähemmäs, vaan jäätiin pari sekuntia lisää, niin on pakko uskoa siihen, että Harib niin kokeneena juoksijana
ei sittenkään tehnyt sitä virhettä, vaan haastaja toisensa jälkeen joutuu toteamaan vauhdin niin hurjaksi, että vaikka hetkittäin näyttää siltä, että joku hieman saavuttaa, niin hetken päästä kun tulee uusi aikavertailu, niin on käynyt niin, että se lähimpänä ollut juoksija on pudonnut sinne taaemmas ja taaempaa tullut seuraava juoksija kakkoseksi, mutta aikaerohan sitä myöten kasvaa. Mutta jos ei nyt voitosta tule huimaa kamppailua, niin kolmostilasta ja siitä eteenpäin nähdään varmasti montakin railakasta ja raivokasta kamppailua ihan viime metreille asti. Mutta kyllä kaikki viittaa siihen nyt, että Jouad Haribbe pitää tämän etumatkansa. Kuka sitten lopulta ottaa kakkos- ja kolmossijan, se on vielä suuri kysymysmerkki, koska tässä on luettu niin monta ehdokasta matkan varrella ja uusiakin saattaa olla vielä pyrkimässä mukaan siihen kamppailuun. Suomalaisten sijoitukset ovat myöskin selvillä 35 kilometrin kohdalla. Francis Kirva parhaana suomalaisena. Hän on 5.27 jäljessä kärkeä ja Kirvan sijoitus 49. eroa tullut sitten edellisen paikan lähes 2 minuuttia. Janne Holmeen 6.13 kärkeä jäljessä ja Jannen sijoitus on 55. ja eroa tullut edellisestä paikasta 2.5 minuuttia. Yrjö Pesonen 9.53 kärkeä jäljessä, Yrjön sijoitukset 80 huonommalla puolella ja edellisestä paikasta eroa tullut 2.5 minuuttia kärkeen. Eli kaikki suomalaismaratonarit tällä vitosella 30-35 jääneet Haribille 2.5 minuuttia. Joo. Kakkospaikasta käyvät tällä hetkellä kovinta kiistaa tämä kaksikko 5.39 Chiyoshi Ogata Japani ja Tansanian Samson Ramadani numero 906. Ja välillä näyttää siltä, että etenkin Ramadani haluaisi pudottaa japanilaisen omasta vauhdistaan, mutta sinnikkäästi Ogata edelleen pysyy samassa tahdissa. Ogata on siis Fukuokan voittaja viime vuodelta. Sen sijaan Ramadanilla ei näitä tällaisia suuria kaupunkivoittoja ole urallaan saavuttanut. Ramadani oli olympiakisoissa Ateenassa vuosi sitten 40. ja jos taivaltaa tätä tahtia loppuun asti, niin parantaa aika huimalla tavalla arvokisasuoritustasoaan. Ogata oli MM-kisoissa Pariisissa 2 vuotta sitten 21. mutta ei juossut viime vuonna olympiamaratonia. Japanin tasohan on sitä luokkaa, että lähes vuosittain seuraavaan arvokisaan lähtee ihan uusi porukka, joka on valmentautunut sitä varten. Nämä jaot tehdään jopa vuosiksi eteenpäin. Sama pätee ehkä vielä suuremmassa määrin naisten maratoniin, että siellä juoksija tietää jo 3, 4, joskus 5 vuotta ennen arvokisaa, että hän on maansa edustaja. Edellyttäen tietysti, että valmistelut sinä aikana sujuvat toivotulla tavalla. Sehän on tietysti ensimmäinen edellytys. Ja myöskin seuraava Tansanian mies edelleen mukaan mitalikamppailuihin. Christopher Isegwe, aktiivisin juoksija, huomioiden koko tapahtuma. Ja sinnikkäästi hän pomppii sieltä ylöspäin. Joskus häipyy hieman kauemmas taakse, mutta on taas tosiaan imeytymässä siihen sekä Ramadanin että Japanin Ogatan tahtiin. Ja saa nähdä, mihin mies vielä pystyy. Tai sitten hän kuluttaa vain voimia ja sammuu lopullisesti vähän ennen maaliaan, mutta toisaalta tässähän on enää reilu vitonen maaliin. Vai onko se jo vajaa vitonen? No se on noin 5 kilometriä johtavalla juoksijalla, joten ei tässä kovin pitkään tarvitse jännittää. 2.08, 2.09 siihen väliin voittajan aika tulee mitä todennäköisimmin menemään, eli hyvin lähelle Pariisin voittoaikaa, joka on siis tiettävästi niin sanotun kesäkauden paras maratonaika koskaan juostuna, ei ainoastaan arvokisoissa, vaan yleensäkin 2.08.31. Ja tämänhetkisen kaavailun mukaan käydään kyllä kakkos- kolmospaikasta, nelospaikasta ja siitä eteenpäin erittäin tärkeää kamppailua. Christopher Isegwe numero 902 nykäisee nyt vuorostaan ja numero 906 on siis Samson Ramadani, joka on tansanialaisjuoksija myöskin, ja tämä japanilainen, joka on kuvassa, on Chiyoshi Ogata.
parikymmentä sekuntia, reilut parikymmentä sekuntia kärki nelikko oli jäljessä Haribia edellisessä väliaikapaikassa. Nyt näitä muutoksia tulee koko ajan, eli siellä toisena ollut Ramadani japanilaisen kanssa nyt sijoilla 3 ja 4, eli taas pieni muutos tapahtuu tässä vaiheessa. Christopher Izegwe numero 102 on kilpailun kakkosena ja tehnyt tähän kaksikkoon taas eroa, eli kyllä tässä vielä tämä bronssi, hopea bronssikamppailu on tosi kovassa käynnissä. Sen sijaan Haribin osalta näyttää tilanne kyllä siltä, että kun ero on pikemminkin jatkuvasti vähän lisääntynyt tähän kolmikkoon, mikä taustalla tulee, niin vaikuttaisi siltä, että hän jaksaa taivaltaa tämän vajaa 5 kilometriä kyllä. Ja hyvävoimaisen näköisenä hän edelleen siellä etenee. Tässä ei mitään merkkejäkään siitä olisi, vaikka ehkäpä siellä taustalla jonkunnäköistä vuorovetoa jopa harrastetaan, jotta saataisiin vielä tuntumaan Haribiin. Ero on 0.5 minuuttia kilpailun johtavan juoksijan ja seuraavan kolmikon välillä. Ja sen kolmikon osalta taas näyttäisi siltä, että se alkaa ratkaista kahden muun mitalin kohtaloa, koska sitten sieltä sellaista pientä... Izegwe on lähtenyt irti, eli siellä ei ole kolmikkoa enää, vaan siellä on Izegwe selkeästi kakkosena. Ja hänen takanaan taas sitten Japanin juoksija Ogata jättää toisen Tansanian miehen Ramadanin taakseen. Että kyllä siellä käydään kovaa kamppailua, mutta Izegwe on selkeästi kuitenkin jättänyt nämä kaksi kilpakumppaniaan taakse. Ja nyt olisi tietysti seuraava jännityskohde se, että onko Izegwen vauhti niin hyvä, että hän jopa lähestyisi Haribia. Se on pelkkä arvio, että näin voisi käydä, mutta se nähdään viimeistään sitten seuraavan väliaikapaikan kohdalla, se on kun 40 kilometriä täyttyy. Mutta se on selvää, että Paul Pivot, Kudisha Sentama, Tosinari Takaoka, tästä näiden neljän miehen takaa tulevasta ryhmästä nyt tässä vaiheessa ei näyttäisi olevan suurta vaaraa mitallisia kamppailuissa, mutta tässä vaiheessa tämä Christopher Izegwen hyvä isku kohti kilpailun kärjessä menevää Haribia näyttää toimivan. Hän pystyy erkaantumaan koko ajan ja on 25 sekuntia perässä. Näköisellä näköetäisyydellä, ja se ero on kyllä pysynyt ihan samana sitten edellisen väliaikapisteen. Siellä se oli parisenkymmentä sekuntia, 22 sekuntia tarkalleen, joten mitään dramaattista ei ole tapahtunut, eli kärkimiehen ja kakkosen ero ja vauhti pysynee samana. Sen sijaan kolmosen ja nelosen vauhti on nyt putoamassa. Kyllä se juuri näin menee tällä hetkellä. Metreissä mitattuna ykkösen ja kakkosen eroa on siis noin 130 metriä. Ei se sen suurempi ole, mutta sekunneissa se on tuskastuttavan suuri, kun niitä sekunteja on reilut 20, ehkä 24, 25. Se oli hieman vaikea laskea, kun ei ihan tarkkaan tietysti siinä kellot pysähtyneet, mutta omasta kellostakin osaa sekunteja laskea. Ja pian sitten varmasti, kun lähestymme hyvää vauhtia 40 kilometrin kohtaa, niin tiedämme paremmin tilanteen. Ja pronssikamppailussa tilanne on sikäli muuttumaton, että vaikka siinä Japanin Ogata on hieman edellä, niin toivottoman kaukana perässä ei ole Ramadani. Sen sijaan näyttää siltä, että Ramadanin askelus on hieman raskaampi kyllä kuin Japanin Ogatan. Mutta eipä lähdetä vielä jakamaan todellakaan näitä sijoja. Katsotaan vaan, miten tämä juoksu kehittyy tästä eteenpäin. Tässä on kuitenkin vielä ratkaisupaikkoja, mutta viimeistään siinä kohdassa, jos tilanne pysyy tämänlaisena ja aikaerot saman kokoisina 40 kilometrin asti, niin silloin alkaa kyllä Haribin kiinni saaminen olla aika toivoton tehtävä. Tässä on 6 minuuttia 40 kilometrin kohtaan ja kyllä hyvin selvillä Harib näyttää olevan siitä, millä tavalla matka etenee. Sieltä tulee ainakin merkkien perusteella kysymyksiä, että missä vaiheessa niin, tämä jälkijoukko sieltä tulee, ja kyllä sieltä ohjeita satelee, eli hänellä on selvä tieto siitä, että se ero seuraavana olevaan, kakkosena olevaan Christopher Izegween on parisenkymmentä sekuntia, ja näinhän se pitää toimiakin, että tieto menee urheilijalle koko ajan. Nyt eletään kuitenkin niitä ratkaisun paikkoja. Jos vielä Izegwe jaksaisi iskeä, niin nyt olisi se tilaisuus, koska vielä matkaa maaliin on useita kilometrejä kuitenkin. Ja jos ei sitä iskun paikkaa nyt tule, koska nyt mennään juuri taas sitä kohta sitä
viimeistä nousuvoittoista osuutta, eli vielä raskasta reittiä on jäljellä, joten tässä vaiheessa voisi vielä yrittää, jos voimia löytyy, niin hakea sen viimeisen mahdollisen iskun paikan. Nyt se ei näytä siltä, vaan nyt se näyttää siltä, että Harib olisi uusimassa maailman mestaruutensa. Odotellaan vielä se väliaikapaikka. Jos tilanne siellä säilyy ennallaan, niin sen viimeisen 2 kilometriä hän kyllä tulee sillä tavalla, että hoitaa tämän homman. Täällä käydään bronssista tiukkaa kamppailua. Siellä käydään bronssista tiukkaa kamppailua vuorovedolla. Ja se vuoroveto takaa sen, että todennäköisesti myöskään Christopher Isekve ei hirveän kauaksi pääse. Samson Ramadani ja Tsuyoshi Ogata, Japani, tämä kaksikko. Ja tässä sitten kilpailun kakkosen oleva Christopher Isekve. Tähänkään kuvaan ei Isekve vielä mahdu. Ja kyllä se viittaa siihen, että se reilun parinkymmenen sekunnin ero on pysynyt muuttumattomana. Ja se tietää Marokon juoksijalle totta kai juhlahetkeä, kun tieto vain saadaan. Ja ilmeisesti nämä radan varrella juoksevat maanmiehet lippu kädessä ja pari muuta kaveria ilman lippua ovat pystyneet antamaan sen rauhoittavan tiedon, että kovinkaan lähellä ei Isekve ole. Ja kun tästä yritetään vaikka kuinka tiirailla sinne taakse, niin ei näy Isekven hahmoa siellä, mutta voihan se olla, että hän on sen verran piilossa näiden on. Vilahti siellä, eli edelleenkin, no jos yrittää nyt esittää sen arvion, vaikka siihen ei välttämättä ole syytä, koska jo pari minuutin päästä saamme ihan tarkalleen nämä aikaerot 40 kilometrin kohdalla, niin näyttäisi siltä, että tarpeeksi kaukana Isekve on. Ja tämä nousuosuus Haribilta meni vaivattomasti ja askel lennokkaan oloista edelleenkin. 2 tuntia on jo juostu ja marokkolainen teki noin 28 kilometrin kohdalla kovan ratkaisun ja kypsytti koko porukan. Ainakin tähän mennessä kypsytti koko porukan, kypsytti Paldini muun muassa sillä tavalla, että olympiavoittaja katkesi aivan täydellisesi. Vielä siellä 2 tansanialaista ja 1 japanilaismaratonari jaksavat taivaltaa kärjessä. Tässä tulee kilpailun kakkosena oleva Christopher Isekve. Ja heille kannattaa nostaa hattua siitä, että he ovat myöskin vimmatusti tehneet töitä tämän maratonin vauhdin eteen. Onko tässä sitten näkyvissä ratkaisu pronssimitalin kohtalosta, kun Japanin Tsuyoshi Ogata iskee, kun lähestytään 3 minuutin kuluttua, vajaan 3 minuutin kuluttua 40 kilometrin kohtaa. Vahvasti näyttää siltä, että japanilainen tässä vaiheessa on tekemässä sellaista ratkaisua, millä hän pudottaisi sitten Samson Ramadanin kyydistään pois. Nyt saadaan muuten samaan kuvaan 1 ja 2. Etäisyysarviointi näin televisiokuvan perusteella on sen verran hankala, että ei tehdä sitä, mutta ei Isekve hirvittävän kaukana ole. Tosin tietysti tässä käy niin kuin kaikissa juoksulajeissa, että askel askeleelta myöskin juostava matka vähenee. Kohta tullaan 40 kilometrin kohdalle ja kyllä tässä edelleen mitä todennäköisimmin on se parikymmentä sekuntia. Sitten 3. ja 4. eli Ogata ja Ramadani ovat yhtä kaukana Isekvestä. Mutta siinä, siinä japanilainen se koko ajan se pieni spurtti jatkuu ja se on aiheuttanut kyllä sen, että siinä on muutamia metrejä, ei mitään isoja eroja, mutta on siinä selvästi eroa syntynyt nyt koko ajan. Eli kyllä näyttää siltä, että Samson Ramadani on putoamassa bronssikamppailusta pois ja sieltä taustalta nousee sitten lisää miehiä vielä. Takaoka ilmeisesti. Kyllä, näin todennäköisesti on ja löytyykö heistä sitten jopa vielä haastajiksi. Erittäin väsynyttä on hänenkin tulonsa. Ja ensimmäinen kenialainen, joka sieltä tulee, 5-5-2. Paul Bivot. Eli tämä on nyt ryhmä, mikä kärjessä taivaltaa.
ja 40 kilometrin kohta lähestyy aivan hetken kuluttua, kun 2.03 on aikaa käytetty. Tässä tulee Harib ja kurvaa 40 kilometrin kohdalle. Vauhti on säilynyt samana. Se on säilynyt erittäin kovana, koska tässä kuitataan jopa alle 2.03 väliaika. Ja se tietää silloin sitä, että hurja vitonen tästäkin tulee. Ja katsokaa se kellosta. No kyllä se 15.56 menee. Eli tässä tälle vitoselle mennään 40 sekuntia hitaammin kuin aikaisemmille vitosille. Siitä huolimatta vieläkin alle 16 minuutin vauhtia. Ja kyllä tässä kova kamppailu tullaan käymään. Se 2 kilometriä matkaa maaliin ja eroa on vielä parikymmentä sekuntia. Se on pysynyt aivan täsmälleen samana. Ja silloin ehkä se on aavistuksen supistunut. Mahdollisuuksien rajoissa on se, että Isekve tässä pystyy vielä kovan kamppailun tekemään. Kolmospaikan osalta tilanne näyttäisi selkiytyvän entisestään, koska Japanin Ogata on jättänyt koko ajan Ramadania lisää. Ja Ogata ei pysty kyllä missään tapauksessa kamppailemaan hopeakamppailussa. Isekve on niin kaukana hänestä, että 2 kilometrin aikana ei kyllä tällaista katkeamista tule. Siinä on 0.5 minuuttia eroa. Tämä ero on vielä kohtuullinen, mutta jatkuvasti näyttää siltä, että Ramadani jää entisestään. Nyt sitä eroa 10 sekuntia. Harib ja takaa näkyy sitten kakkosena olevan juoksijan hahmo koko ajan. Vielä viimeiset nesteet, vilvoittelut. Tankkauksia ei tarvita enää. Energiavarastot on käytetty loppuun. Ne mitä on tankattu, ne on melkein käytetty. Vielä se pitäisi kestää vajaan 4 minuuttia. Ja sen jälkeen Harib olisi uusimassa maailman mestaruuttaan. Hyvin lähellä se on. Mutta vielä sinne sen verran matkaa on, että jätetään pienen pieni mahdollisuus nyt kilpailussa kakkosena olevalle Isekvelle. Pystyykö hän sieltä nousemaan ja tekemään tästä mahdollisesti jopa kamppailun, joka ratkeaa vasta tässä Olympiastadionin läheisyydessä. 21 sekuntia eroa, kolmantena Japanin Ogata, neljäntenä Tansanian Ramadani, viidentenä Japanin Takaoka, kuudentena Kenian Bivot ja seitsemäntenä Ugandan Malinga. Nämä kilpailijat ovat ohittaneet 40 kilometrin kohdan ja eroa ykkösen ja seiskan välillä 1.57. Tässä vaiheessa Haribin mielessä varmaan käy jo se ajatus, että vaikein osuus on takanapäin. Ei vain siksi, että valtaosa kilometreistä on jo takanapäin. Yksi on vielä matkaa maaliin, mutta vuoren varmasti alkaa ajatuksissa jo olla valmiina se, että mestaruus on vain sitä sinettiä vaille valmis. Tuskinpa hän siihen on erehtynyt, että näin aivan loppumatkalla sammuu. Tosin sekin on tapahtunut, ei tosin Olympia, ei EM eikä MM-maratoneilla, mutta kansanyhteisön kisoissa sen ajan paras maratonari Jim Peters Vancouverissa vuonna 1954 hirvittävässä helteessä tuupertui stadionille selvässä johtoasemassa, eikä muista siitä maratonista sen jälkeen yhtään mitään, mutta tuskinpa niin suuri draama toistuu tänään, vaan Jouad Harib Marokosta tulee uusimaan Pariisin mestaruutensa. Ja kun tämä viimeinen 5 kilometrin ajalla mitattu pätkä oli hitain, niin samalla romuttui kyllä se 2.08 alitus vuoden varmasti, mutta edelleen mitä todennäköisimmin voittajan aika menee alle 2.09, eli se jää aavistuksen heikommaksi kuin Pariisin voittoaika, mutta sillähän ei ole väliä. Nämä nyt vain ovat mukana sen takia, että ihmisiä kiinnostaa tämä numeroleikki yleisurheilussa. Sehän on nimenomaan numeroilla leikkimistä. Tärkeintä hänen kohdallaan ja muiden osallistujien mielissä on tietysti se, että kuka tämän maratonin voittaa, ja kyllä se on Marokon Jouad Harib, ei siitä pääse enää mihinkään. Kyllä se niin lähellä on tämä olympiarakennus. Kyllä se lähellä on. Jouad Harib johtaa. Loistavan kilpailun on tehnyt myöskin Christopher Isekve, joka taivaltaa kilpailun kakkosena. Kolmantena Tsuyoshi Ogata, Japani. Japanin maraton maine maailmalla säilyy edelleenkin kovana. Nyt siihen tulee miesten puoleltakin näyttöjä. Viime vuosina se on ollut naisten harteilla. Ja toinen japanilainen lähestyy sieltä myöskin, eli numero 544, Toshinari Takaoka. Vaikka raskaan näköistä hänen juoksunsa on, niin Japani on ottanut siellä jo
sellaiset paikat, että siellä on joukkueen juoksijat sijoilla 3 ja 4. Näin näyttäisi siltä, mutta Harib alkaa lähestyä Olympiastadionia ja hän on uusimassa maailmanmestaruutensa tällä kaudella. 2:07.49 maratonin taittanut marokkolainen on tehnyt vakuuttavan juoksun. Karkasi 28 kilometrin kohdalla, karkasi sellaiseen lentoon ja menoon, että muut antoivat yksi toisensa jälkeen periksi. Vuorovedollakaan siellä ei ole pysytty perässä, vaan Haribin vahva rytmi on säilynyt koko ajan loppuun saakka. 25-30 kilometriin hän meni 15-12, 30-35 hän meni 15-16, ja nämä olivat ne 2:05, jolloin tämä todellinen ratkaisu iskettiin pöytään, ja kun siihen lasketaan viimeiset 2 kilometriä ennen 30, se kova nousuosuus, se oli ratkaisun paikka, missä marokkolainen oli päättänyt sen ratkaisun tehdä, ja hän sen myöskin teki, ja näin tämä viimeinen vitonen 35-40, siihen meni aikaa 15.56, 40 sekuntia enemmän kuin aikaisempaa vitoseen, mutta sillä ei ole mitään väliä, koska nyt hän on lähestymässä Olympiastadionia ja hän on uusimassa ja uusii maratonin maailman mestaruutensa. 33-vuotias marokkolainen, joka oli viime vuonna Ateenan olympiakisojen 11. Sekin olympiamaraton meni upeasti ja hienosti, mutta tämä on ihan kokonaan toinen juttu jälleen. Kansa on noussut täällä seisomaan täällä Olympiastadionilla, kun maratonin ensimmäinen mies saapuu stadionille. Hän on Jawad Harib, Marokko. Maratonin maailmanmestaruus uusitaan ja se on kova temppu se tässä äärimmäisen raskaassa ja vaativassa lajissa, jossa miehiä maailmassa on paljon, jotka pystyvät tässä tällä matkalla tekemään kovaa, vakuuttavaa jälkeä. Nyt siihen sen onnistuu tekemään Marokon Jawad Harib. Aika tällä hetkellä sitä on käytetty 2:09.40. Tässä juostaan hivenen päälle 2:10 aikaa. Sillä ei ole mitään merkitystä. Merkitystä on vain sillä, että maailmanmestari on tässä. Hän on taivaltanut vakuuttavasti 28 kilometristä eteenpäin. Oli sitä ennen joukon keskivaiheilla. Ei tehnyt mitään sellaisia ratkaisuja sitä ennen. Ei näyttäytynyt edes kunnolla kärjessä. Mutta nyt hän tulee maailmanmestarina maaliin. Jawad Harib, Marokko. Maailman mestari vakuuttavan hienon esityksen jälkeen. Maailmanmestaruuden uusinta Jawad Harib, Marokko 2:10.11. Kakkosena tulee maaliin Tansanian Christopher Isekwe. Hänelläkin upea, loistava maraton ja aika 20:12 paikkeille, ja hänen maratoninsa kertoo siitä, että hän juoksee tässä tämän kauden parhaansa ja tekee myöskin muuten vakuuttavan esityksen tällä raskaalla reitillä. Japanin maratonhistoria saa seuraavan uuden nimen, kun Tsuyoshi Ogata kiertää viimeisen 200 metriä. Hänenkin juoksunsa on ollut taktisesti oivallista. Kärkipäästä, jota ei jopa ehkä kaikkein oivallisinta, koska hän ei missään vaiheessa myöskään näyttäytynyt kärjen hurjassa rypistyksessä ja tässä jatkuvassa nykimisessä. Tsuyoshi Ogata, Japani, MM-bronssille ja hänen aikansa 2:11 paremmalle puolelle. Hän juoksee kauden ensimmäisen maratoninsa ja siitä palkintona maratonin MM-bronssia. Ilmeisesti tämä Haribin hyvä kunto oli tiedossa, koska sen verran paljon marokkolaisen kannattajia näkyi katsomossa ja myöskin siellä reitin varrella nähtiin Marokon lippua kantavia kannattajia. Osa heistä ehkä ehti myöskin tänne, mutta voisi kuvitella, että tieto on levinnyt hyvin, joten siinä mielessä ei tietysti ollut yllätys, vaikka todella harvinaistahan tämä on, että maraton mestaruus uusitaan. Oli kyseessä sitten miesten tai naisten kilpailu, MM- tai olympiakilpailu. Seuraava mies maaliin, Toshinari Takaoka, Japani. Ja seuraava juoksija on sitten taas Tansanian edustaja, joka on Samson Ramadani. Eli näiden alkupään juoksijoiden sijoitusten perusteella voisi ounastella, että nämä maat taistelevat ankarammin tästä maailmankapin osakilpailuvoitosta. 9.34 on Ugandan juoksija Alex Malinga, joka parantaa ennätystään parilla minuutilla ja sijoittuu yllättävän korkealle. Sitten tulee pitkään kärkiryhmässä ollut Kenian Paul Bivot, joka
lopussa on hieman uupunut kovasta alkuvauhdista ja nykivästä vauhdista. Loppua kohden Urakka on ollut ankara monelle juoksijalle. Espanjan parhaana maalin saavuttaa Julio Rey, numero 246. Hänellekin hieman alle 2.13 aika. Ja kyllä kaikista maaliin tulleista näkee, että vauhti on ollut kova heti alusta alkaen. Uupumus näkyy kaikkien kasvoilla. Ja niinhän se pitää tietysti olla tällaisen urakan jälkeen. Yhdysvaltain juoksija näyttää olevan seuraava, joka saapuu tähän. Ja hän on Brian Sell, jonka ennätys on 2.13.22. Ei ihan pysty sitä alittamaan, mutta joka tapauksessa sijoittuu 10 joukkoon kevyestikin. Tässä muutama sijoitus on mennyt niin nopeasti luettuna, että ihan ei ole selvillä jokaisen sijoitus, mutta nehän tarkistetaan. Marilson dos Santos, Brasilia. Seuraava mies maaliin. Nyt mennään kohta jo aikarajaan 2.14. Mutta sekin on arvokisa maratonilla juostuna. Huippukova aika. Se on usein ollut jopa voittoaika maailmanmestaruus- ja olympiatasollakin. 5.54 on Robert Chebor, Kenia. Ja kyllä tämä sanomasi vauhdin lisäys näkyy ihan selvästi myöskin 40 kilometrin kohdalla. Siellä erot ovat kasvaneet kyllä aivan valtaviksi jo. Eli ensimmäisen ja 30 eroa siellä on jo melkein 9 minuuttia. Ja tämä tarkoittaa sitä myöskin, että suomalaisten osalta tämä ero on kasvanut 35-40 lähes puolella lisää. Kyllä, kyllä se näin menee. Se kertaantuu aina sitten alaspäin sijoituksista. Sehän on vanha tuttu totuus kestävyyslajeissa. 365 Dan Robinson, Iso-Britannia. Ja seuraava juoksija ehtii maaliin siinä vaiheessa, kun jo 2 tuntia ja vartti on kulunut. Ja kyllä tässäkin nähdään, miten tämä uupumus on vaikuttanut. Seuraava juoksija on Gudisa Shentama, joka vielä vartti sitten oli valmis taistelemaan, haastamaan jopa Haribin kaksinkamppailuun. Mutta sitten kun väsymys iskee siinä kohdassa, niin moni juoksija on hänet ohittanut. Ja ennen kaikkea se tilanne, joka tosiaan oli vielä 35 kilometrin kohdalla, on muuttunut näin suureksi. Silloin hän oli parikymmentä sekuntia perässä ja nyt maalissa eroa on 5 minuuttia. Ja Francis Kirva esimerkiksi 5.27, 35, 40, 10.45. Täsmälleen näin se menee. 5.41 on Wataru Okutani, Japani. Japanilla jo 3 miestä maalissa, eli se on kovin vahvoilla maailmankapin kilpailussa, joka myöskin käydään tämän henkilökohtaisen kilpailun yhteydessä. Seuraava mies on numero 667 ja hän on Luke Krotvar, Alankomaat, hieman alle 2.16. Joku on sitten jakanut voimansa niin, että olisi voinut uhrata niitä ehkä hieman enemmän matkan varrella, koska tässä nähdään oikein lennokas kirivaihe. Ja tämä juoksija taitaa olla 743, joka on Rafael Wojcik, Puola. Seuraava maaliin tuli 4.53. Ja hän on Italian kaartista juoksija nimeltä Ottaviano Andriani. Eli 7.48 on seuraava maaliin tuli. Ja 7.48 juoksija on meidän listoillamme Luis Jesus, Portugali. 2.75 seuraava. Ja se on tietysti Etiopian kovasta joukkueesta Ambesse Tolossa. Mestari on sillä välin ehtinyt tyyntyä jo ja syke on laskenut lähes normaali tasolle. Sen verran nopea palautus näillä maratoneilla kuitenkin on, että vaikka urakka on rankka, niin hyvin pian siitä myöskin toivutaan. Japanin isosta ryhmästä Satoshi Irifune on seuraavana tulossa. Ja hänen takanaan tulee 4.49, joka taitaa olla meille aika tuttu mies, koska häntä me seurasimme jossakin vaiheessa. Hän on Haile Satain, Israel, 50-vuotias maratonjuoksija. Otetaan hänet ikään kuin kunnia vieraana maaliin heti Irifunen jälkeen. Ja todetaan, että 50-vuotias Satain saa ajan 2.17.25. Se on minusta erittäin huomionarvoinen suoritus.
sen ikäiseltä mieheltä tai keneltä tahansa tällä matkalla, mutta ennen kaikkea sen ikäiseltä juoksijalta. Se on hurja suoritus kerta kaikkiaan. 1043 on seuraava maaliin tulija. Ja hän on Yhdysvaltain joukkueesta Clint Verran. Ja seuraava maaliin tulija otetaan tässä. Hän on sitten numero 634. Hän on Marokon Abdelkebir Lamachi. Ja edelleen ajat ovat ihan kelpoaikoja. Mennään 2:18. Ja varmaan jo parikymmentä juoksijaa maalissa. Ylikin 23 juoksijaa tässä vaiheessa on tullut maaliin. Ja edelleen siis taotaan aikoja, jotka ovat reippaasti alle 2:20. Joten kyllä tasoa riittää tässä maratonkilpailussa, vaikka se ankara on ollutkin. 751 on Portugalin juoksija Luis Novo. Ja sitten tämä mies, joka kärjessä keikkui 10 kilometriä, 2:14. Niin, hän on tämä Eritrean Jared Azmeron. Ja hänkin juoksee minuutti kaupalla paremmin kyllä, kuin tämän kauden tilastoaikansa. Kyllä, ja alle 2:19. 2:18:45 noin suunnilleen. Sehän tarkistetaan sitten ja hän on 25. mies maalissa, 2:18:46. Todella kovatasoinen kilpaili, erittäin kovatasoinen kilpaili. Tämä 17. taitaa olla Toni Bernardo Andorra, maansa ennätys mies maratonijuoksussa. Ja nyt hän jää ennätyksestään noin 5 minuuttia. Sitten Australian edustaja tulee seuraavana, 36. Eli hän on Scott Westcott. Ja näin ollaan saatu maaliin 27 kilpailijaa. Sitten otetaan seuraava kilpailija maaliin, 705. 705 on meidän listallamme Scott Winton, uusi Seelanti. Ja 570. Ja 570, se viittaa siihen, että hän edustaa Keniaa, Joseph Riri. Seuraavana lähestyvät maalia Espanjan värit ja ollaan nyt sijoilla noin 30. Eli voisi olla Jose Rios, mutta ei taida olla Jose Rios, vaan on ilmeisesti Kamel Ziani. Oli se 253. On 238. 238 Jose Martinez, eli Euroopan mestari kympin juoksussa Münchenissä 3 vuotta sitten. Ja sitten lähestyvät jälleen Etiopian värit, 271. Hailune Gussi, Bostonin maratonin voittaja. Ja ollaan sijalla 31. Tässä tulee 32. kilpailija maaliin, numero 756. 756 on Ri Yong Choi. Pohjois-Korea. Seuraava maaliin tuli ja numero 109. Ja hän on silloin Brasilian André Luis Ramos. Ja näin ollaan reilu 33 kilpailijaa saatu maaliin. Siellä on sitten myöskin tulossa Francis Kirva vähitellen maaliin. Joutuu kamppailemaan omasta sijoituksestaan ja taitaa sovinnolla jäädä. Kiri, vahvempi mies, on siinä tulossa samaa tahtia. Olisiko Cap Verden Nelson Cruz, joka kehittää sellaisen kirin, että siihen Francis Kirva ei pysty vastaamaan. Ei se mitään, ei siinä enää nyt yhdestä sijasta kannata tapella, ja ennen kaikkea, jos ei sitä pysty tappelemaan, niin totta kai silloin vieressä juossut kaveri ehtii ennen maaliin. Joka tapauksessa Kirva juoksee kunnialla loppuun asti. Lopputaival on ollut erittäin vaikea hänelle, niinhän se on tietysti kaikille muillekin, mutta sitten kun tämä ihan oikeasti alkoi, niin Nelson Cruz, Cap Verde tosiaan pudotti viimeisellä parilla sadalla metrillä Francis Kirvan, joka kuitenkin mahtuu 40 joukkoon. Ja loppuaika menee 2:22 ja 2:20 paikkeille. Ettei tuli 2:22:22. Helppo muistaa se aika.
Ja kyllä tiedot tässä viimeisten kilometrien aikana reitin varrelta vaikuttaisivat siltä, että myös Janne Holmeen on joutunut keskeyttämään. Yrjö Pesonen on ollut 40 kilometrin kohdalla 15 minuuttia kärkeä jäljessä. Katsotaan nyt vielä varmistuksena myös tämä Holmeenin tilanne, mutta Jannellahan oli reitin varrella vatsavaivoja ja ne kyllä viittaisivat siihen, että näin hänen osaltaan on tullut käymään, mutta ei pidetä sitäkään varmana ennen kuin saadaan varmistus. Nyt kun lähes 40 kilpailijaa on kohta tullut ja tieto kertoo, että Holmeen on keskeyttänyt 30 kohdalla, se pitää siis paikkansa. Ja näin ollen suomalaisista Yrjö Pesonen on tulossa vielä maaliin. Tuomo Lehtinen keskeytti jo kilpailun alkuvaiheessa. Värillä ihan kunnon kirikamppailua. Nämä sijoitukset menevät jo päälle 40. Tällä hetkellä meillä on maalin saavuttaneita juoksijoita 43 kappaletta. Janne, nyt kävi niin, että matka jäi kesken ennen aikojaan. Ilmeisesti mahavaivat olivat siihen syynä, vai? Joo, se on totta. Mä tuntui jo ehkä ennen 15 kilsaa, että maha ei toimi tänään. Ja toisella kierroksella oli kerran vessalla siellä Mannerheimin tiellä. Ja olin jo päättänyt silloin, että en juokse maalin, mutta juoksin kuitenkin 30 kilometriä niin, että tulee hyvä maratonharjoitus, jos haluan yrittää uudelleen myöhemmin syksyllä. Ensimmäinen 10 kilometriä meni ilmeisesti aika lailla suunnitelmien mukaan. Se meni kova ensimmäinen 10 kilometriä, mutta silloin en vielä tuntu mitään mahalta. Mutta sitten kun oli juonut 2 kertaa, silloin sen jälkeen alkoi tuntua, että kaikki ei ollut kohdallaan. Luuletko, että se oli sitä vanhaa mahavaivaa, jota sinulla jo tuossa oli vähän aikaisemmin, vai oliko se ihan tämän päivän juttu ja tähän nesteen nauttimiseen liittyvää, pystytkö sanomaan? No uskon, että se liittyy se vanha vaivan, koska en ole koskaan ennen ollut mitään ongelmia. Uskon, että se oli niin raju se vatsatauti viime viikolla, että maha ei vielä ole palautunut sen jälkeen. Harmillinen takaisku kauden tärkeimmällä hetkellä. Joo, mutta sellaista tapahtuu ja se on tavallaan hyvä, että tapahtuu nyt, kun minun valmistautuminen muuten on ollut vähän huono ja vähän lyhyt, niin että olisi ollut pahempi, jos olisi uskon, että minulla oli mitalien mahdollisuutta tai jotakin sellaista, mutta tänään ei olisi ollut mitään sellaisia mahdollisuuksia. Kaiken kaikkiaan vaikea vuosi takana, kuten itsekin sanoit, mutta katse on varmasti suunnattu eteenpäin ja ensi vuonnahan on sitten ne kisat, jossa sinulla on aika paljon puolustettavaa. Aivan, ensi vuonna on EM-kisat ja kyllä edin vielä nyt tänä vuonna juosta maraton, kun näin kävi täällä Helsingissä. Oletko jo miettinyt, että mikä maraton se on tänä syksynä ja minkälaisin ajatuksin sinne sitten aikanaan tulet lähtemään? No, sitä mä en ole vielä päättänyt, mihin me lähden, mutta varmasti se nyt ne seuraavat viikot se selviää, missä on joku. Ja vielä Janne varmistus, ymmärsin hän oikein, että Göteborg on sitten siellä taustalla edelleen isona tavoitteena. Tietysti, silloin olen puolustava mestari ja siellä on pakko olla kunnossa. Mukava kuulla. Harmi paikka, että näin kävi, mutta ei mitään. Onnittelut taistelusta. Kiitos paljon. Niin tuossa Janne Holmenin haastattelun aikana Yrjö Pesonenkin pääsi maaliin ajassa 2:25.39. Sijoitus 53. Studion on jälleen saapunut Harri Hänninen. Harri, oli tuolla reitin varrella katsomassa kisaa. Miltä tunnelma tuntui siellä? No, kyllä täytyy sanoa, että tunnelma oli hyvä. Reitin varrella oli paljon ihmisiä katsomassa ja tuosta säätilasta niin voi sanoa, että se oli kyllä hyvin miellyttävä, ei ollut liian kuuma. Toki siellä saattoi tuossa lähimaastossa niin huomata, että tuulihan siellä kävi joillakin paikoilla aika navakasti vastaan. Mutta muuten oikein mainio keli.
Tämä Marokon Garib siis voittoon. Ei varmastikaan kuitenkaan yllätys. No eihän, toki on pari vuotta sitten voitti Pariisissa maailmanmestaruuden ja on kovatasoinen kaveri ja on juossut hyviä aikoja tässä muutenkin, niin ei mikään suuri yllätys. Selostajat jo totesivat, että maailmanmestaruuden uusiminen on aina kova juttu. Kuinka kova juttu se sinun mielestäsi on? No kyllä, kun katsoo tätä historiaa, niin jos se nyt väärin muista, niin siellä ei kaksoismestareita, maailmanmestaruuden uusijoita ei ole, että oli ensimmäinen. Ja ylipäätään maratonilla voiton uusiminen tämmöisissä isoissa kisoissa on hyvin harvinaista. Seurasit tuolla reitin varrella hänenkin juoksuaan. Mitä huomiota teit siitä? No kyllä me tuossa, olisiko se ollut noin 30 kilometrin kohdilla, kun katsottiin, siinä alkoi sitten, niin seurattiin siinä, niin kun alettiin tekemään sitten oikeastaan tämmöisiä ratkaisuliikkeitä, niin siinä vaiheessa saattoi havaita, siinä oli Paldini, oli silloin lähellä tuntumassa, ja niin tämän Garibin askel näytti kyllä kimmoisalta ja voisiko se semmoista rennolta, jota sitten taas Paldinin askeleesta ei löytynyt tätä rentoa kimmosaa meininkiä. Eli näki kyllä, että hän oli hyvin päättäväisesti päättänyt, että tässä vaiheessa ruvetaan tekemään ratkaisuja ja hän tunsi omat voimansa. Hopeaa siis Tansanian Isegnelle, Japanin Ogata pronssille. He ovat ehkä vähän tuntemattomampia nimiä. Joo, no enpä tuossa alkuun, kun laittelin niin ennakkolähtölistan alle joitakin viivoja, että ketkä saattaisivat olla miehiä, että sitten siellä palkintopallella, niin heidän nimensä alta ei viivaa löydy. Jatketaan hetken päästä Harrin kanssa vielä täällä, mutta kuullaan tähän väliin voittajan kommentit kisan jälkeen. Félicitations, c'était une course formidable. Qu'est-ce que vous en pensez? Je suis heureux d'être premier, de faire la deuxième fois champion du monde. Et je remercie le public finlandais qui m'encourage toute la course. Je suis heureux. Je fais ma tactique jusqu'à 10 km et je rentre et je suis heureux. Vous avez décidé vers les 30 km que là, vous allez vous s'imposer. Oui, jusqu'à les 30 km, je pousse un petit peu. Et quand je fais un changement pour prendre dans les 10 km, je sens bien et je pars. Vous l'aviez pensé d'avance, avant la course, que vous allez laisser les autres derrière vous vers les 30 km ou avant? Ou c'était juste quelque chose qui s'est passé? Moi j'attends jusqu'au dernier 12 km. Il y en a plusieurs athlètes qui sont des grands champions, comme Baldini, comme Julio Rey en Espagne. Il y en a beaucoup de athlètes de haut niveau. Je reste pour regarder la course jusqu'au dernier kilomètre, 12 km. Donc, et vous étiez surpris que les autres n'ont pas pu vous suivre. Vous étiez surpris? Quand je pars, je commence de me prendre mon rythme parce que cette année, j'ai fait à Londres 2-7. Je suis capable de faire 2-7, 2-8. C'est pour cela que je pars. Encore une question. Vous avez eu du temps pour voir notre ville Helsinki? Il y en a bon climat, bon public. Qui m'encourage toute la course. Je suis heureux avec le public finlandais. Merci beaucoup. De rien. Eli Garib siinä sanoi, että hän on erittäin onnellinen ja erityisesti kiittää suomalaista yleisöä todella sydämellisestä tuesta. Ja kun hän tuossa 30 kilometrin kohdalla jätti muut taakseen, niin hän vaan sanoi, että hän juoksi omaa juoksuaan ja huomasi siinä juoksun aikana, että kyllä voimia vielä riittää. Ja hän ei vielä ehkä Helsinkiä ole ehtinyt katsomaan, mutta edelleen lopuksi vielä kiitti suomalaista yleisöä tuesta. Niin, voittoaika tänään 20.11. Mitä siitä sanot? No sanotaan, että aika meni siihen, mä tuossa arvuuttelinkin tuossa joku pari-kolme tuntia sitten, että mihinkä haarukkaan se on ennen kuin kilpailu alkoi. Mä ajattelin, että se on 2.09.30 haarukassa. Toki sitten hyvin arvasit. No meni aika kohdilleen näin jälkeenpäin ajateltuna, mutta sitten tuossa matkan varrella mietin, kun tässä lähdettiin tässä kisassa vähän niin kuin epätyypillisesti aika vauhdikkaasti liikenteeseen. Ensimmäinen vitonen oli hyvä.
ehkä kovimpia aloitusvitosia, mitä muistan tästä viime ajalta arvokisoista, niin ajattelen, että tässä saattaakin tullakin nyt ihan toisen tyyppinen kilpailu ja voittoaika voisi olla jopa siellä 2.08 haminoissa, mutta näytti sitten, siinä tulikin semmoinen vaihe, jossa tämä juoksuvauhti hieman hidastui ja hiljeni, ja jonka jälkeen sitten taas tässä lopussa se kiihtyy, joka sitten itse asiassa tasasi sitä keskivauhtia niin, että päädyttiin tähän 20 aikaan. Erot kasvoivat aika suureksi. Mistä se mielestäsi kertoo? No se on varmaan niin kuin tuossa aika monelle tuo alkuvauhti. Toki siinä mentiin välillä ihan 3 minuutin kilometrivauhtia ja silloin 5-10. Niin saattoi olla, että siellä nyt sitten reitti ei ole mikään maailman nopein reitti, joka on osiltaan hieman vaativa, niin siinä on sitten tullut semmoisia arviointivirheitä joillekin, että evät ei kerta kaikkiaan vaan sitten loppuun asti riittäneet, niin kuin jossain vaiheessa on arvioitu, ja silloin se tarkoittaa maratonilla, että sitten tullaan hitaasti maaliin ja se meneminen on raskasta. Paras suomalainen tänään siis oli Francis Kirva ajalla 2:22:22, ja seuraavassa hänen kommenttinsa. No, Francis, aika väsyneeltä vaikutat, mutta se on tietenkin päivän selvää. Rankka reissu, vai? No, en ole väsytä, mutta mun jalkat ei ole kunnossa. Takareisi molemmat jalat menee jaukkaan. Ensimmäinen 10 kilometriä. Tuntui, koko ajan tuntui mukava, mutta jalat ei ole toimi. Tulee koko ajan krampi, tulee koko ajan, minä yritin painaa, mutta krampi tulee nopeasti. Siitä tarvitsisi lähteä varovaisesti itäämpi. Mutta puolen matkan jälkeen olin vielä mietin, että varmaan jäällä tulee kunnossa sitten painaa lisää, mutta ei onnistu. Uskut 6.5 matkaa, mutta sitten kaikki menee allas koko ajan. Joo. Mutta halusit kuitenkin totta kai taistella loppuun asti. Joo, koko ajan testellä, koska tosi hyvä porukka siellä reitille sanoi, Francis painaa, jaksa taistella. Minä sanoin, voi. Jos sinä tiedät, mitä minä tuntuu, jalat ei ole kunnossa, mutta hengitys on ok, ei ole väsytä. Mutta jalat ei toimi. Mutta minä kiitän kaikki porukat siellä reitille koko. Uutaa paljon sanoo Francis painaa, joskus sanoo Wilson painaa, mutta minä tiedän, että on väärä mies, mutta no, kaikki oli ok, porukat oli totella auttamaan minua, ja hän kertoi, joskus joku kertoi, että hei, vielä ETS on all men, sitten hän sanoi, vielä ETS on keskitty tai jotain tapahtuu, ja sanoi, ei, tämä on vaikea Suomen joukkue, mutta minä sanoin, okei. Jos mun tilanne ei ole vaita, mä jaksan sama vauhti koko matkan. Onnittelut Francis vielä. Kiitos. Näin siis varsin hyväntuulinen Francis Kirva. Hän puhui paljon tuosta kotiyleisön kannustuksesta. Itse olit täällä EM-kisoissa 8.94. Kuinka tärkeää tuo kotiyleisön kannustus sinulle silloin oli? No kyllähän se on siellä ja kun nyt mitä tässä tosiaan tuon reitin varrella oltiin, siellä oli erittäin hyvä tunnelma. Paljon ihmisiä, he kannusti, niin kuin tämä voittajakin kertoi, että hän sai ja kiitti Helsingin ja suomalaista yleisöä reitin varrella hyvästä kannustuksesta, niin siellä oli hyvä tunnelma ja kyllä se siivittää juoksia ja siitä on aina apua. Tänään tietysti Francis Kirvalakaan ei varmasti suunnitelmien mukaan mennyt kisa. Minkälainen tulevaisuus mielestäsi hänellä on edessään maratonarina? No mikä siinä onnistunutta harjoittelua vaan alle ja niin kyllähän hänellä varmasti on hyvät mahdollisuudet. Hän on kuitenkin nopeanpuoleinen kaveri. Täällä on niin sanotut alimatkat on kohtuullisesti reilassa ja niissäkin voi niitä aikoja parantaa ja kehittää. Niin mikä siinä 2:15 on ihan haarukassa, kun vaan motivaatiota riittää. Tuomo Lehtinen ja Janne Holmeen siis keskeyttivät. Janne Holmeen tuossa kertoikin niistä syistä. Miltä Janne juoksu sinun mielestäsi ennen tuota keskeytystä näytti? No sanotaan ensimmäisen kerran näin Jannen juoksua siinä, koska se oli noin 10 jälkeen 11-12 kilometriä.